policies that I used to roam. Chemical Valley, Waco Road, it's a flättis kate. Nyt arvotaan pari. Mä en sillä Jaakko. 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 Ensimmäisen pari voittaja. Jaakko. Kopone. Tän Bristani. Konsta. Yes. Se on, se on. Minä! Ere! Heavy G! Jaha! Jesse Suomi. Joo. Seuraava pari voittaja, Alex. Se tulee. Jesse! Ota se. Kaksi vai yksi? Briston pellemestari. Hyvä. Oi. Joo. Seuraava voittaja. Briston. Briston jatko. Huijan mukaan. Hei. On on. On on. Pohte. Mä ihan seuraan pari voittaja. Minä. Veikka. Jere. Viimeisenä Selkko ja Anssi. Seuraan voittaja. Jaha. Semifinaalit. Parista. Selkko ottaa sen. No, ei ole. Alex. Tarttii toppaa energiaa. Toivottavasti menen. Ensimmäinen finaaliin menijä. Selkko. Semifinalisti pari. Briston. Minä. Meikä. Oli hoidettu. Mutta asiin. Yeah. Yes. Seuraava jatko on pääsiä Briston. Itse asiassa
helkku. Taus. Pakko ottaa uus. Viimeinen yritys. Palkinta ei jako ensimmäisestä kilpailusta. Lättiskate voittaja. Pannikin alkaan! Iso viinapullo! Mä haluun kiittää kaikkia. Punnerus. Tää on kaunis palkinta. Mut mä en kyllä juo tätä. Me ei tiedä enää, että mistä. Hän on Pate Kenguru. Varmaa! Varmaa! Se pitää ota. Niin paljon kuin pystyt. Niin paljon kuin menee. Hyi vittu! Joka yritti eniten. Hän, joka saavutti paljon. Hän on iso. Hän on kaunis. Mutta silti niin pieni. Ja sydämeltään suuri. Hän on Briston. Yllätyspalkinto. Hattupullon! Toinen. Ja nyt tyhjäksi. En vielä, kun oot hengissä. Rauhastus sitten.